Joo, eli ollaan tässä näin tullut tekemään tämmöistä Uneton 4.8 videoa, että tehdään sellaista katastrofielokuvaa tämän porukan kanssa. Ja tosiaan mä olen suunnitellut semmosia todella hienoja käsikirjoituksia ja tässä elokuvassa tulee olemaan paljon maanjäristyksiä ja kaikkia hienoja tämmöisiä katastrofaalisia asioita. Tästä tulee erittäin hieno juttu ja tää on tosi hyvä juttu. Eli käsikirjoitus olisi nyt sitten valmiina ja mä olen tässä miettinyt näitä roolituksia, että Lauri ja Paula on näyttelijöitä, Iira on videokuvaaja ja Eme on sitten editoija. Onko se sitten se ohjaaja? Joo, mä olen ohjaaja. No mitäs mä sitten? No sä voisit mennä melkein saman tien keittää muutama kupi kahvia meille. Iso herra, kahvi. Tästä tulee ihan vittu hyvää elokuvaa. Joo, niin tulee. Siis ihan sairaan hyvä toi kässäri. No. Joo, kyllä tästä tulee. Vittu mitä paskaa. Hitsi sentään, ei se nyt... No ei se nyt mikään heiseminen, ei se mitään. Se on ihan tommonen... Ei se mikään iso katastrofi ole. Joo, kävi tosiaan semmonen pikku juttu tossa, että toi meidän kahvinkeittäjä poika, niin sillä vähän lipeä soteen, mutta ei se nyt kumminkaan sentään kaatanut tätä meidän projektia. On kyllä hieno aamu kyllä tänään. On todella lämmin. Saattaa olla jopa 16 astetta. Joo, tosiaan oltiin kuvaamassa noita maanjäristyskohtauksia ja näyttelijät antoi kyllä kaikkensa tähän kohtaukseen. Todella hienosti meni kyllä. Siis kuvattiin tänään ensimmäiset kohtaukset meidän leffasta ja sit sinne niinku vastelee se 15-16-vuotias pojan kolppia. Mä niinku katsoin, että missä se tummo kreikkalainen hyvän näköinen. Tultiin tosiaan äsken kuvaamasta. Juu, eihän sit mitään tullut. Ei tullut, ei. Siis mä oon editoija. Mä en osaa äänittää. Mulla ei oo mitään kärryä, miltä se pitäisi kuulostaa. Ja niinku, ei tässä oo mitään ideaa. Mä en edes osaa ottaa sitä kameraa pois jalustasta. Niinku, ei. Tuuks liivittää lisää kahvia? Hei kuule, mä taisin olla esikettyä maissa enää. Joo, kyllä ne taitaa olla. Jaahas. Täällä ei oo poroja enää. No mut hei, Lapis on. Itsehän tosiaan tätä kaffea juo, mutta muut tuntuu vähän... Niillä menee hermot. Ei, mulla menee hermot. Ei ne pärjää ilman kahvia. Jaahas. Mitäs sä tänne? Eikö sun pitää olla kahvia keittämässä? Aha. Kiva sovitekstiläppä. Lauri! Tuuks käymään täällä vähän? Niin, joo. Mietin, että missä se on se movie makeri? Milloin mä saan sen täältä auki? Onko se tosissaan? Väisyys vähän kyllä. Jos... Tai ne pois. Kokonaan pois. Okei. Siis oikeasti. Movie Makeri Mäkilä. Mä en kyllä käsitä kyllä sitä, että niinku, miksi tämmösiä voi editoida Windows Movie Makerillä. Ei vittu, se on vihdoin valmis.
Superystävät!